Hei taas ja tervetuloa Opiskelijakaupunki Turun uuden alumnijakson pariin. Tänään meillä on Turun AMK alumni Hero. Tervetuloa. Kiitoksia. Haluaisitko tälle alkuun kertoa vähän, että mikä on ollut sun tarina tähän asti? Että mitä päätöksiä sä oot tehnyt ja mitä sun elämässä on tapahtunut, jotta oot päätynyt just siihen tilanteeseen, missä sä oot tänään? Se on ollut pitkä tie. Olen joutunut taistelemaan siitä ja tehnyt paljon hommia sen eteen ja olen erittäin tyytyväinen siihen lopputulokseen. Silloin mä oon meidän perheen vanhin ja meillä oli jotenkin, tai siis mun vanhemmilla ei ollut tietoa tästä koko koulusysteemistä ja Suomen opetussysteemistä ja muut oli syöttänyt heille, että lukio on se ainoa oikea polku, mitä kautta opiskelijan tulisi mennä. Ja mä tiesin, että se ei ole mun juttu, mä haluan jotain muuta ja siitä mä joudun taistelemaan tosi paljon, että mä sain mennä ammattikouluun ja sitten kun ammattikoulu loppus, niin siitä sitten ammattikorkeakouluun. Siinä joutuisi hirveästi todistelemaan ja näyttää, että mä haluan tämän ja mä tiedän, että tämä on oikea päätös. Ja se on opettanut paljon. Kyllä. Sanoit itsekin, että sä et ollut ehkä kotoa saanut paljon tietoa siitä, että mistä sä sait tietoa siitä ja mikä siinä oli sit, mikä sä olit miettimään, että toi on ehdottomasti se, mitä mä haluaisin tehdä. Mulla oli hyvä todistus ja kaikki yritti sitä sanoa mulle, että mä pystyn suorittamaan sen lukion. Ja mä itsekin tiesin, että mä pystyn sen suorittamaan, mutta se ei vaan ollut mun juttu. Ja mä tiesin, että hoitoala on se mun juttu, mitä mä haluan tehdä. Ja mä ajattelin, että mä voisin ensimmäinen opiskella lähihoitajaksi ja mulla olisi hyvä pohja siitä sit jatkaa ammattikorkeakouluun. Niin se ehkä teki sen, että mulla tuli niin vahva tunne, että se on se mun juttu. Sä hait sitten lähihoitajaksi, hoidit sen koulutuksessa siitä, että jatkoiko sä sitten opintojen kanssa heti sen jälkeen vai oliko se hetken aikaa työelämässä? Että miten sun ajatteluprosessi meni siihen? No ensin mä olin ajatellut, että mä voisin jatkaa sit suoraan, mutta mä menin päiväkotiin. Siellä mun piti olla vain viikon, mutta sitten yhtäkkiä mä huomasin, että mä oon ollut jo siellä yli vuoden. Mä olin, että ei tosta tule mitään, että mun on pakko hakea kouluun ja jatkaa. Ja sitten mä hain ja mä pääsin sitten sisään. Ja. Mitäs sitten ne opiskelut lähti käyntiin? Tietenkin kaikki ajattelee ja jotenkin käy läpi tällaiset niin kuin korkeakouluopiskelut eri tavalla, mutta mikä on sun näkemys siihen, että millä tavalla ne korkeakouluopiskelut sitten lähti käyntiin? No ne lähti ihan hyvin käyntiin. Vaikeita hetkiä siellä oli todellakin, mutta meillä oli aivan mahtava luokka. Tosi upeat, sieltä sai tosi hyvin tukea ja toinen juttu oli se, että opettajat oli aina valmiina auttamaan. Et jos vaan itse osasi hakea sitä apua ja pyytää sitä apua, niin sai tosi hyvin apua ja mä tykkäsin. Vaikeita aikoja siinä oli, mutta ei ne ollut mahdottomia. AMK-opiskelut tietenkin hyvin usein aika sille konkreettisesti hands-on. Siinä saa tehdä asioita. Varmaan ymmärtääkseni hoitoalalla on vähän niin kuin vieläkin enemmän sillä tavalla. Mun vaimo on kätilö ja ainakin mä muistan sen hänen opiskeluajat, niin koko ajan oli joku harjoittelu tai sellainen. Niin oliko teillä sama asia, että olette niin kuin konkreettisesti tekemässä tätä asiaa koko ajan? Joo, ensin siellä koululla ihan tehtiin niillä niin sanotuilla labratunneilla, harjoiteltiin vähän ja sitten kun ne oli päässyt läpi ja saanut hyväksytysti, niin sit pääsi sinne oikeasti kentälle sit harjoittelemaan ja nehän oli todella antoisia. Et siinä koulussa opetellaan vähän, ettei nyt sitä kanyyliä mennä mihinkään nenäreikään laittamaan, että vähän tietää, että mikä se kanyyli tai mikä tämä on, mutta sitten kun menee sinne kentälle, niin pääsee sit niitä oikeita hommia tekemään. Ja ne on ollut hyvin antoisia. Oliko tämä konkreettinen kaikki tämä, että haluaa tehdä asioita eikä välttämättä pelkästään lukea niitä, niin oliko tämä myös keskeisessä roolissa sit, kun sä lähdit sitten niinku ammattikouluun eikä lukioon? Ehdottomasti. Se oli yksi niistä isommista jutuista, mitkä vaikutti siihen mun päätökseen, kun mä tiesin, joo mä pystyn, mä osaan lukea, mä pärjään siinä, mutta se olisi ollut enemmän kidutusta, tai olisi pitänyt enemmän vaan äkkiä vaan suorittaa se pois alta, kuin se, että olisi oikeasti nauttinut siitä koulunkäynnistä. Ja mun mielestä se on tosi tärkeää, että se ala ja se mitä sä lähdet opiskelemaan, niin sä nautit siitä.
Sä mainitsit, että teillä oli tosi hyvä tällainen ryhmä niiden opintojen aikana, että tällainen ehkä ryhmäytyminen, sosiaaliset asiat ja näin, niin ne niinku ehkä väkisinkin oppii sitä kautta tällaisia asioita, mutta mitä muita asioita sä näkisit, että sä sait niinku mukaan sitten työuraa ajatellen? Onko jotain sellaisia erityisiä asioita, mitkä nousee esiin niistä opinnoista, mitä sä vieläkin näet, että itse asiassa toi on tosi tärkeä mun työelämässä tällä hetkellä, tai ehkä enemmän silleen, että ton mä muistan niin kuin ikuisesti myös sitten tulevaisuudessa niin kuin opintojen näkökulmasta? No se, mikä mulla heti ekana pomppasi tästä mieleen, niin se kun meillä opetettiin tosi paljon sitä, että jos tulee jostain eri kulttuurista, eri uskonnosta, ettei lähdetä olettamaan, että okei, toi on ton uskonnon tai ton kulttuurin edustaja, että hän varmasti haluaa, että me toimitaan tällä ja tällä tavalla, vaan se, että mennään rohkeasti kysymään, että hei, haluatko, että toimitaan tällä tavalla vai tällä tavalla, kun me kaikki ollaan yksilöitä. Mä en tiedä, se on jotenkin mulle jäänyt tosi vahvasti mieleen siellä koulussa. Se jotenkin tuotiin niin hyvin esiin. Ja sit, no varmaan tää tosi paljon, että se, että yksi kohdata ihmisiä ja potilaita ja asiakkaita yksilönä. Mitäs sitten opinnot tuli suoritettu, valmistuit, mitä sitten sen jälkeen, minkälainen, että mihin suuntaan sitten siirryit ja ehkä myös vähän se, että oliko helppoa siirtyä opiskelijasta sitten työelämään? Silloin kun mä opiskelin vielä, niin mä menin harjoittelemaan korvaosastolle. Tässäkin on hauska juttu, silloin kun mä opiskelin lähihoitajaksi, niin mä olin siellä lähihoitaja-opiskelijana. Ja sitten kun mä olin sairaanhoitajana, niin mä halusin nähdä sen toisenkin näkökulman. Niin mä menin sinne takaisin harjoittelemaan ja sitten mä tykästyn tosi paljon siihen osastoon ja ilmapiiri myös siinä tykkäsin tosi paljon. Sitten kun mä valmistuin, niin mut pyydettiin sinne töihin. Ja sitten mä olin siellä melkein 3 vuotta, muistaakseni vähän yli 3 vuotta. Se oli tosi pelottavaa aluksi mennä sinne. Mä miettisin, että nyt kun mun pitäisi osata mukaan kaikki. Ja se jotenkin pelotti tosi paljon, mutta kun tiesi, että siellä oli hyvä ilmapiiri ja siellä uskaltaa kysyä ja pyytää apua, niin se ei ollutkaan niin paha. Mutta kyllä se jännitti. Tuliko se siis nopeasti se jonkinlainen itsevarmuus? Paljonhan puhutaan huijarisyndroomasta myös ja tällaisesta ja miten yleistä se on, että tuleeko se 100% itsevarmuus sitten ikinä, sitä ei tiedä, mutta miten niin kestikö kauan ennen kuin sulle tuli sellainen olo, että, että nyt ehkä tämä alkaa sujumaan? Kyllä mulla tuli aika nopeasti ja sitten sekin, että sit kun niiltä muilta hoitajilta ja potilailta tuli sitä palautetta, mikä on hyvin tärkeää, mitä suomalaiset ei ehkä osaa kauhean helposti antaa, niin niistä tuli semmoinen olo, että hei, ehkä mä osaankin, että en mä olekaan niin surkea, niin sitten siinä niinku uskalsi siltä luottaa, että kyllä mä osaankin, kyllä mä oon oppinut sen 3,5 vuoden aikana jotain siellä koulussa. Niin, että se on hyvin usein, sit, kun oikeasti tietenkin oli harjoittelut ynnä muuta ennen, mutta sitten kun pääsee siihen työhön, niin yhtäkkiä alkaa huomaamaankin, että hei, että se koulutus, kyllähän se antoi ihan hyvät eväät tälle työuralle ja mulla on aika hyvät työkalut tässä työkalupakissa, mitä sitten voi käyttää. Joo, kyllä siinä oli ja sitten siellä kentälläkin, sit kun tuli jotain sellaisia tilanteita, että okei, nyt nämä tikit pitäisi poistaa, niin siinä sit aika hyvin palautui, että siellä labratunnilla me tehtiin ja näin ja sitten se opettaja pyysi tekemään tämän ja tämän, niin kyllä ne alkaa pikkuhiljaa tulee mieleen. Mut siinä valmistumisvaiheessa niin jotenkin vaan ajattelin, että pitäisikö mun mukaan olla valmis. Sä mainitsit sun työssäkin, että mitä sä sait myös opinnoista, että niinku ihmisten tai yksilöiden kohtaaminen, oli sitten kulttuuritausta mikä tahansa ja tällainen. Jos mä ymmärrän oikein, niin sun työkin on hyvin tällaista niinku kansainvälistä. Että siellä on ihmisiä kaikenlaisilla taustoilla ja kaikenlaisissa tilanteissa. Onko näin? Kyllä, pitää paikkansa ja se joten tänäkin päivän, että aina kun niitä asiakkaita tai potilaita tulee, niin muistaa tosi hyvin sen säännön, että älä oleta mitään, vaan kysy ja selvitä siltä itse ihmiseltä, että mitä hän haluaa ja mitä hän toivoo. Mutta on hyvin värikästä porukkaa. Kiitos paljon tästä keskustelusta. Ennen kuin lopetellaan, niin mä haluaisin vielä kysellä sellaisen asian, että
Minkälaisia vinkkejä tai minkä vinkin haluaisit antaa opiskelijoille tai henkilöille, jotka on joko nyt samassa tilanteessa, missä sä olit joitain vuosia sitten, tai jotka on mahdollisesti kiinnostunut niin kuin samoista asioista tai samantyyppisestä polusta, niin minkälaisia vinkkejä antaisit heille? No varmaan sen, että olkaa armollisia itsellenne ja olkaa avoimia. Et kannattaa pitää ovet auki ja tarttua niihin tilaisuuksiin ja sitten tavoitella oikeasti sitä, mitä itse haluaa. Sitten jaksaa painaa eteenpäin. Hyvä. Ja. Varsinkin tuo armollisuus mun mielestä tosi tärkeää. Siitä puhutaan liian vähän, mutta sitä pitäisi ehdottomasti olla enemmän kaikilla. Et on okei tosiaan, että heti ei tiedä kaikkea ja on okei tehdä myös virheitä, että niitä sattuu kaikille. Et se on osa elämää. Ehdottomasti, ja siinä opiskeluaikanakin kannattaa, siis välillä saattaa olla tosi vaikeaa, monta kurssia menossa, kaikki on vaikeita, niin antaa armoa itselleen. Kaikessa ei tarvitse saada sen täyden 10, että 8 riittää, mutta täytyy muistaa se oma jaksaminen, muuten käy huonosti. Hyvä. Ja. Kiitos paljon sulle keskustelusta. Kiitoksia. Kiitos katsojille. Me palataan taas kohta uuden jakson kanssa. Nähdään silloin.